Tänään ensimmäinen YouTube-video, kyllä. Tänään tehdään kanawokki ja tässä on kaikki ainekset, mitä tarvitaan. Tässä on wokkivihannekset, kana, soijakastike, seesansiemenet, maisemasuuruste, hunaja. Tässä on kasvisliemi, johon on lisätty 2 ruokalusikallista hunajaa ja tässä on kaikenlaisia mausteita, mitä mä tulen käyttämään. Nyt tehdään teriyaki-kastike siihen kanawokkiin. Eli tässä oli se kasvisliemi, johon on lisätty 2 ruokalusikallista hunajaa. Noin. Sitten laitetaan maisemasuurustetta. Noin. Sitten laitetaan soijakastiketta. Noin. Sitten sekoitetaan. Noin, sitten lisätään vielä soijakastiketta. Noin. Sekoitetaan. Sitten laitetaan seesaminsiemeniä. Sekoitellaan. Noin, ja sitten pistetään jääkaappiin. No niin, eli nyt me paistetaan kana ja paistetaan sen kutoslämmöllä. Niin, kutoslämmöllä, kyllä. Noin, odotellaan, että lämpeää. Ja sitten aletaan paistaa. No niin, eli nyt me aletaan paistaa kanaa, niin näkyy varmaan. Noin. Alkaa vähän tuommoista valkoista näkyy. Sitten lisätään paprikajauhetta. Ja mä tykkään laittaa reilu määrä, koska mä tykkään paprikajauhesta. Noin. Sekoitellaan. Laitetaan tää tuulitin päälle. Noin. Sitten laitetaan broilermaustetta. Noin. Perään vähän suolaa. Noin. Ja nyt odotellaan hetki. Täälläkin paistetaan tätä kanaa. Ja tässä on tätä nestettä. Ja sitten kun tää häviää, niin voidaan laittaa rapsiöljyä. Ja paistetaan sillä. Niin. Ja yleensäkin kun paistaa näin suuren määrän kanaa, niin sitten kannattaa katsoa, että kun se neste häviää, niin sitten se kana on niin alkaa olla kypsää. Ja sitten voi laittaa vähän öljyä ja mausteita jos haluaa. Ja sitten se on sen jälkeen valmis. No niin, ja nyt kun tämä neste on suurin piirtein hävinnyt, niin lisätään
vähän tätä rapsiöljyä. Näin. Ja niin sitten sekoitellaan. Mä laitan vähän ekstra kun tätä rapsiöljyä, kun sitten kuitenkin pitää paistaa ne vokkivihannekset tai kanakaan, niin ei tarvii lisätä silloin lisää. No ja nyt tää kana on vähän paistunut hetken ja nyt laitetaan vokkivihannekset tänne sekaan. No ja sitten sekoitellaan. No ja nyt kun tää kana ja vokkivihannekset on paistunut yhdessä, lisätään tämä teriyaki-kastike. Mä pidin tätä hetken jääkaapissa, että tää saa vähän semmoista makua ja tämmöstä. No ja nyt lisätään tänne